Heipä hei, tässä Sini Sieppi, tervetuloa tänne mun YouTube-kanavalle. Muutaman sanan tänään ajattelin puhua feminiinienergiasta ja mitenkä se liittyy tähän nykyiseen maailmantilanteeseen ensinnäkin ja miten on kokenut sen liittyvän myöskin tähän kaksoisliekkimatkaan ja mehän ollaan aikaisemmissakin kaksoisliekki-illoissa käsitelty tätä feminiinienergiaa, naisen voimaa, luomisen voimaa, mutta musta tuntuu, että edelleen tämä on erittäin tärkeä aihe ja sen takia me puhutaan feminiinienergiasta, feminiini-maskuliinitasapainosta tuossa tulevassa kaksoisliekki-illassa, joka on 22. päivä tätä kuuta, niin erityisenä teemana tällä kertaa feminiinienergiaa ja miten se näyttäytyy tässä kaksoisliekkisuhteessa ja miten tämä liekkimatka lähtee automaattisesti tasapainottamaan sitä maskuliini-feminiini-energiaa meissä. Mehän ollaan, meissä on kaikessa, ollaan me sitten miehiä tai naisia, niin meissä on sekä maskuliini että feminiini energiaa, mutta tietystikin se dominanssi on yleensäkin niin, että toiset ovat enempi feminiinisia, toiset enempi maskuliinisia. Ja toista ei voi olla ilman toista. Tämähän on tämä yin-yang-symboliikka, mikä erittäin hyvin myöskin näyttäytyy tässä kaksoisliekki-suhteessa. Joo, mehän ollaan eletty semmoisessa maailmassa tuhansia vuosia, että patriarkaali on hallinnut ja sitä feminiinienergiaa on tukahdutettu. Ja me ollaan totuttu, meidät on ohjelmoitu ensinnäkin toimimaan sieltä loogisesta mielestä käsin, arvostaa järkeä, tekemistä, suorittamista. Nämä on kaikki sellaisia asioita, jotka liittyvät maskuliinienergiaan. Maskuliinienergia on looginen, järkevä, se on se viisaus, polariteetti ja maskuliini hakee itselleen asioita niin kuin tuolta ulkomaailmasta, kun taas feminiini on vastaanottavainen, passiivinen ja magnetisoiva energia. Ja maaplaneettahan on kerrottu nyt muutama vuosi takaperin vaihtaneen sitä dominanssia maskuliinista feminiiniin. Me ollaan tästä syystä koettu valtava energeettinen muutos ja tämä on aiheuttanut monilla hämmennystä, ehkäpä semmoista tunnetta siitä, että mitä nyt oikein tapahtuu, olenko jollakin tavalla jumissa, koska me ollaan toimittu aikaisemmin siitä maskuliinienergiasta käsin hyvin paljon, opittu tekemään, suorittamaan, jahtaamaan tavoitteita, päämääriä ja niin edelleen ja niin edelleen. Kun taas sitten tämä feminiininen elementti on monillekin hyvin sellainen tuntematon, mystinen, salaperäinen. Ja feminiini edustaa sitä olemisen tilaa, olemisen ilmentämistä, kun taas maskuliini liittyy siihen tekemiseen. Ja niin kuin olen monesti sanonut, en tiedä kuka alkuperäisesti on käyttänyt sitä ilmaisua, että mehän ei olla ihmisiä tekemässä, vaan olemassa, niin tämä on juurikin se systeemin ja energian muutos, mikä tässä on tapahtunut viime vuosien aikana, että kun ennen oltiin niitä tekijöitä, niin ollaan niistä tekijöistä, en nyt halua olio-sanaa käyttää, mutta olioita kuitenkin, ollaan siirrytty tähän olemisen tilaan. Ja monesti tämä kaksoisliekkimatkakin tietyllä tavalla niin kuin peilaa tätä tällaista energeettistä muutosta. Siinähän tapahtuu yleensä niin liekkisuhteessa, että kun kohdataan se toinen itse toisessa kehossa,
tapahtuu sielutunnistuksen prosessi ja siitä käynnistyy sitten tämä sielun musta yö feminiinillä, joka johtaa hyvinkin usein siihen fyysiseen erkaantumiseen, liekkien fyysiseen erkaantumiseen. Ja tämä johtuu siitä, että siinä missä tällaiset sielunkumppanit tai karmiset suhteet tai ylipäätään muutkin suhteet se voivat toimia parannustarkoituksessa yhdessä, niin tässä liekkisuhteessa tämä on erityyppinen suhde. Tässä ei voi oikeastaan tapahtua sitä parannusta ilman tätä liekkien fyysistä eroa. Ja tästä on kuullut tällaisen mielenkiintoisen jutun. Itse en usko, että se ihan näin yksi ynnä yhteen on, mutta että tässä liekkieron vaiheessa feminiini kokee sen parannuksen. Eli parannus tapahtuu feminiinin osalta erovaiheessa, kun taas sitten pyhä maskuliini parantuu tässä yhteysvaiheessa. Ja sillä lailla tämä korreloi omaan liekkisuhteeseen, että itselläni pyhä maskuliini koki tämän suhteen erityisen haastavana silloin, kun olimme fyysisesti yhdessä. Kun taas sitten itse olen kokenut nämä haasteet vasta sitten tämän erotilanteen jälkeen, niin sillä tavalla tuo resonoi kyllä, että jotakin totuutta tässä lienee on, mutta tosiaan ei ihan yksi ynnä yhteen, että kyllähän sitä niin kuin kehitystä ja parannusta varmasti molemmille tapahtuu molemmissa vaiheissa sekä yhdessä ollessa että erovaiheessa. Mutta tosiaan, koska kaksoisliekki aktivoi sen kundalini-energian, kundalini-energia on tämä niin kutsuttu shakti-voima, luovuuden voima, se on juurikin se feminiinisen energian tällainen niin kuin, räjähtävä tulielementti, myöskin sellainen tuhovoima voitaisiin oikeastaan sanoa sillä. Tämä sakti siinä, missä Shivaakin tuhoavat kaiken tällaisen tarpeettoman elämästä, kaikki kiinnittymiset, haitalliset kiinnittymiset ulkoisiin asioihin, ihmisiin, tilanteisiin, ylipäätänsä ne, jotka ei resonoi, sellaiset asiat, jotka ovat valmiita tipahtamaan elämästä pois siinä henkisen heräämisen vaiheessa. Ja kaksoisliekillä on yksi tällainen päätarkoitustehtävä toimia nimenomaan tämän henkisen heräämisen katalyyttinä, aktivoida tämä muutoksen ja transformaation prosessi, näyttää periaatteessa meille, että me ollaan jo yksi, se liekki on jo sinä itse. Tämä fyysinen ero on tietyllä tavalla vaan illuusio, koska se liekki on sinussa ja sinä olet se liekki ja loppujen lopuksi kaikki etsii sitä omaa itseään, sitä omaa liekkiään, jumalallista yhteyttä ja se mysteeri, se jumalallinen mysteeri, se lähtee avautumaan tässä tämän prosessin tuloksena. Eli tässä on aika isosta jutusta kysymys, ei mistään pelkästä romanttisesta kumppanuudesta eikä unelmien kumppanuudesta, koska se harvoin sitä on. Tämä liekkimatka on sellainen, joka todella hajottaa, laittaa polvilleen, murtaa sen kuoren meidän ympäriltä, murtaa sen ekon kuoren, murtaa ehkä sydämenkin auki, tekee tosi isoja juttuja ja jos me ollaan valmiita tällaiseen oikotiehen nopeutettuun henkisen heräämisen prosessiin, niin silloin voi olla, että siihen sielun suunnitelmaan kuuluu tämä kaksoisliekin kohtaaminen, eli kohtaa tällaisen ihmisen, jossa sielu tunnistaa niin sanotusti itsensä.
Ja koska kaksoisliekeillä nämä sakrat energiakeskukset linjautuvat täydellisesti keskenään, niin se aktivoi hyvin voimakkaasti myöskin tätä niin kuin kundalini-sakti energiaa siinä sitten, ja kundalini-sakti yhdistetään luovuuden voimana myöskin seksuaalisuuteen, ja sen takia moni kokee tämän liekkiaktivaation erityisen seksuaalisena. Siinä on tosi voimakas, intensiivinen se seksuaalinen vetovoima, ja se voi avata ihan uuden tason koko tässä seksuaalisuudessa, koska se avaa semmoisen mahdollisuuden tällaiseen energeettiseen yhteyteen ja yhdistymiseen ja tämmöisiin energeettisiin kokemuksiin, mitä välttämättä ei ole aikaisemmin ollut. Ainakaan itse en ole kokenut tällaisia niin kuin energeettisiä kokemuksia, mitä sitten aktivoitu tämän liekkimatkan tuloksena, kun se kundalini alkoi heräämään tosi voimallisella tavalla. Ja mitä se sitten lähti tekemään, niin sehän lähti käynnistämään voimallista parannusprosessia ensinnäkin, avaamaan energiakeskuksia, nostamaan pintaan kaikkea tukahdutettua energiaa, tunteita, mitä aikaisemmin ei ollut kyennyt käsittelemään. Mutta tässä liekkimatka, kun se liekkimatka on aktivoitunut siitä sielun tunnistamisen prosessista lähtien, niin silloin sinä et enää pääse pakoon itseäsi, koska niin kuin on sanonut, tämän matkan tarkoitus on löytää itse. Eli sen takia on tehnyt tämän kurssinkin, löydä itsesi, löydät liekkisi, tiedot tuossa alalaatikossa siitä. Niin tämän matkan tarkoitus on, että löydät itsesi, löydät sen, kuka todellisuudessa olet. Eli sinä olet universumi pienoiskoossa, sinä olet mikrokosmos siinä, missä maailma on makrokosmos. Sinä olet ääretön, sinun olemuksesi ei ole rajattuna tähän fyysiseen kehoon. Me ei olla yhtä kuin meidän mieli ja meidän keho ja ajatukset ja identifikaatiot, vaan me ollaan osa jotakin suurempaa, osa laajempaa tietoisuutta, kokonaisuutta. Oikeastihan erillisyys on harhaa, me ollaan kaikki yhtä. Mutta tässä tarinan tasolla voi tapahtua tällainen niin kutsuttu kaksoisliekin kohtaaminen, että tunnistat itsesi toisen kautta, koska lieki vastaa sitä omaa samaa sielun värähdettä. Voi olla ainutlaatuisia sielun värähteitä meissä, vaikka me ollaankin osa tätä laajempaa elämän voimaa. Joo, tosiaan sitä Yin-Shakti-energiaa on vuosituhansien ajan painettu alas, tukahdutettu, ja nyt pyhä feminiini nousee hyvin voimakkaasti, ja kun taas sitten se maskuliinidominanssi, missä meillä on sitä ohjelmoitua suorittamista ja mielestä ohjautumista, loogisuutta, järjestelmällisyyttä ja suoraviivaisuutta, mitkä liittyvät tähän maskuliinidominanssiin, niin nyt tämä uusi energia onkin täysin niin kun epälooginen. Feminiinihän liikkuu tällä tavalla niin kun, syklisesti. Feminiinienergiaan liitetään se niin kun syklisyys ja intuitio ja vaistot ja tällaiset, niin kun, mitä voitaisiin sanoa yliluonnolliseksi, vaikka hyvin luonnollistakaan sekin puoli on. Mutta sen takia tämä liekkimatka, mitä tapahtuu liekkiaktivaation jälkeen, niin aktivoi todella, todella, todella voimakkaasti juurikin sitä feminiinistä osaa meissä, mitä me ollaan tukahdutettu, paettu. Tunne-elementti liittyy feminiinienergiaan, tunteiden kohtaaminen, tunteminen. Se on se feminiinisen parannuksen menetelmä. Mennä syvälle niihin omiin tunteisiin, kokea ne,
ei niinkään rationaalisesti mielessä analysoida. Sen takia perinteinen terapia ei välttämättä auta tämmöisessä liekkimatkalla sitten enää, koska tavallinen terapia perustuu niihin niin kuin ajatusten analysointeihin ja niiden ajatusten uudelleen järjestämiseen ja mielen uudelleen ohjelmointiin, kuin myös monet muut tällaiset terapeuttiset menetelmät ja harjoitukset, jotka työskentelee siellä mielen alueella. Mutta koska liekkimatka on sielun matka, niin tämä ylittää ikään kuin ymmärryksen. Me ei päästäkään sen mielen avulla eteenpäin tällä matkalla. Se voi olla hyvin sellainen niin kuin hämmentävä tilanne, kun on tottunut hakemaan, etsimään ulkomaailmasta niitä vastauksia, niin kuin se maskuliinienergia meissä on luontaisesti ohjautunut tekemään, niin kun tullaankin semmoiseen stoppitilaan, pysähtymiseen, että sinä et niin kuin löydäkään ulkoisesti niitä tyydyttäviä vastauksia, tai ehkä löydät yhden vastauksen, mutta se johtaa sitten uusiin kysymyksiin, ja huomaat, että se on tämmöinen niin kuin oravan pyörä, joka niin kuin vaan toistuu ja toistuu. Ja tietenkin se ratkaisu tulee sitten automaattisesti sen antautumisen kautta siihen feminiinin energiaan, flowhun, antautumisen tila oikeastaan kuvastaa aika hyvin sitä feminiinin energiaa, kun se mieli antautuu, tietää, että ei tiedä, ja sen tiedon etsimisen sijasta keskittyy kokemaan ja elämään sydämellä ja tuntemaan ja siirtyy sinne sydämen ohjaukseen. Ja tosiaan feminiini energia on hiljaisuutta, se on tällainen niin kuin pimeä, vesielementti liittyy tähän, mutta myös kundalini-saktiin liittyy se tuli-energia. Ja tosiaan tässä voi luontaisesti tässä liekkimatkalla tulla sitten sellaiseen vaiheeseen, että haluaa tehdä jotakin tämän feminiini-energian elvyttämiseksi, koska havaitsee, että se jollakin tavalla on tukkeutunut tai lukossa. Siitä voi kertoa esimerkiksi uupumus tai se, että ei ole inspiraatiota luomiseen, ei saa aikaan asioita. Kun se kundalini shakti nousee ja ollessaan hyvin seksuaalinen, niin sehän on sellaista luomisen voimaa, elämän voimaa. Tämä energia on tarkoitettu meidän oman elämämme rakentamiseen ja omaan parannukseen, ei pelkästään seksuaaliseen kanssakäymiseen, ja sen takia se fyysinen seksuaalinen kanssakäyminen ei olekaan niin kuin suositeltavaa ehkä tässä niin kuin liekkieron vaiheessa, vaan meille näytetään, että tämä energia on tarkoitettu sinua itseäsi varten, kuin myös se rakkausenergia, mikä aktivoituu sen sydän sakran kautta, eli ne intensiiviset rakkauden tilat ja kokemukset, niin kaikki se rakkaus on tarkoitettu kohdistettavaksi sinua itseäsi varten. Ja se, miten meillä mieli toimii, niin mielihän haluaa uskoa ja niin kuin ajattelee näin, että se on tarkoitettu sille toiselle ihmiselle. Ja me lähdetään, niin kuin koitetaan lähteä jahtaamaan tai yrittämään tehdä jotakin asioille tai niin kuin kontrolloimaan tai hallitsemaan tai pakottaa tilanteita. Ja se on tietenkin juurikin hyvin väärä lähestymistapa tähän niin kuin liekkimatkaan, koska feminiini energia aktivoituessaan tässä liekkimatkalla niin näyttää meille, että meillä niin kuin tulisi kääntää huomio, fokus itse itseemme ja omaan parantumiseen, sen toisen ihmisen
sijasta, mutta koska mieli on riippuvainen näistä ulkoista asioista, niin se hyvin usein lähtee jahtaamaan sitten sitä liekkiä, joko fyysisesti tai pelkästään energeettisesti. Kaikki on semmoista energeettistä jahtaamista, kun käytetään ajatusenergiaa siihen, että miten me saadaan se toinen ihminen takaisin tai mitä me voitaisiin tehdä päästäksemme takaisin siihen liekkiyhteyteen tai liekin ajatteleminen tai fantasiointi tai jatkuva liekki-informaation keskittyminen tai pakkomielteinen tarot-tulkintojen katsominen tässä tilanteessa, niin kaikki on sitä NS-puskevaa energiaa, josta käsin se liekkiyhteys ei voi toimia, koska liekkiyhteys voi toimia ainoastaan tasapainon tilasta, kun me opitaan hallitsemaan se omaa energiaa ja opitaan olemaan siinä feminiinienergiassa luottamuksen antautumisen tilassa, missä me magnetisoidaan asioita, vedetään puoleemme asioita sen sijaan, että me juostas asioiden perässä. Niin se on juurikin, mitä tämä liekki matka opettaa, eli feminiinin on opittava magnetisoimaan, vetämään puoleensa asiat, kuin myös sitten tämä liekkien yhdistyminen tapahtuu sen vetovoiman magnetisoinnin kautta. Se ei tapahdu niin, että lähettäisiin perään juoksemaan fyysisesti eikä energeettisestikään, vaan sitten kun se maskuliinidominanssi meissä vaihtuu siihen oikeasti feminiinidominanssiin ja flow, antautumisen, olemisen, rakkauden luontaiseen tilaan, niin sitten lähtee tämä homma ihan eri tavalla rullaamaan. Ja minä tulen antamaan semmoisia käytännönläheisiä vinkkejä sitten, mistä itse olen hyötynyt, kun on lähtenyt sen feminiinienergian kanssa työskentelemään, sitä avaamaan, parantamaan, aktivoimaan luovuutta ja puhdistamaan energioita niin edespäin. Niin tarkemmin sitten tuossa tulevassa kaksoisliekki-illassa, 22. päivä siis, tätä kuuta suorana lähetyksenä kello 19.00 alalaatikosta voit ilmoittautua mukaan, alkaen 11 € on se osallistumismaksu. Ja tiedotan vielä tuosta mahdollisuudesta liittyä kanavajäseneksi, eli tuossa Join-nappulasta kun painat, niin se esittelee sulle näitä uusia kanavajäsenyysmahdollisuuksia. Kannatusjäsenyydellä voit tukea toimintaan ja perusjäsenestä ylöspäin saa sitten eksklusiivista videomateriaalia ynnä muuta sellaista. Mutta ei tässä sen kummempia. Toivottavasti sua kiinnostaa jatkossakin uudet jutut. Ja jos sinä haluat jostakin erityisestä aiheesta, jos sulla on kysymyksiä tähän liekkimatkaan liittyen, niin laita mulle tohon viestikenttään, minä saan siitä sitten inspiraatiota uusiin videoihin. Hei hei!